sinimusta podcast, jakson numero 14. Aiheena kansallisvillinen infra ja operaatio Kotkanpesä. Haastattelussa Terhi Kiemunki ja Tuukka Kuru. Tämän lisäksi Toni Jalonen arvostelee elokuvan Master and Commander maailman Tervetuloa Sinimustan podcastin pariin. Minä olen Tapio Rantanen ja Tällä kertaa olen ainut, ainut juontaja, koska minulla on tänään kaksi vierasta, tuukka Kuru ja terhi Kiemunkin, tervetuloa. Kiitos. Kiitos. Tänään me jatkamme yhteisöllisyysaiheesta. Me Laurin kanssa aikaisemmin kävimme jo läpi yleisellä tasolla yhteisöllisyyttä ja miltä erinäköiset kevyemmän tason kansallismieliset yhteisöllisyysviritykset sun muut voisi näyttää. Ja päätimme nyt tätä aihetta hieman laajentaa. Ja hyödysimme sitten näitä meidän vieraitamme, koska he pitivät erittäin hyvät seminaarit aiheeseen liittyen. Niin, lähdetään aluksi siitä, että kävimme tuossa aikaisemmassa podcastissa läpi sitä, että kansallismieliset tarvitsisivat Til, omia tilojaan yhteisöllisyyden ja omien, omien tapahtumiensa järjestämiseksi, niin tästä Tuukka piti elokuussa todella hyvän luennon ja siltä pohjalta voisinkin antaa Tuukalle puheenvuoron ja hieman saate kysymyksillä, et, kysymyksillä että miksi kansallismieliset tarvitsevat omia tilojaan ja kivialkaliikkeitään ja mikä on nykytilanne ja Miten pääsisimme tästä eteenpäin? Joo, se oli <coughs> ihan hyvä tuota, lista kysymyksiä. Jos lähdetään hieman kartottamaan sitä, että missä mennään, niin eh ehkä kannattaisi lähteä siitä liikkeelle, että mistä me ollaan tällä hetkellä riippuvaisia. Kansallismielisillähän on vuosittain paljon tapahtumia. Ne ovat joko seminaariluotoisia tapahtumia, urheilutapahtumia, musiikkitapahtumia... Öö, Saattaa olla jotain kirjallisuuteen liittyvää, kulttuuriin liittyvää ja niin edelleen. Nämä tapahtumat toimii itsessään hyvänä mahdollisuutena tai tekosyynä saattaa eri puolilla Suomea olevat ihmiset niin sanotusti saman pöydän ääreen, koska kasvatusten ihmiset jakaa informaatiota paljon nopeammin, tehokkaammin, mitä digitaalisesti. Ja tuota, kuten olen lapualla, lapualla pitämässäni esitelmässä, niin totesin, niin meidän pitää muodostaa yhteisö, meidän pitää muodostaa ystäväporukka, ja ystäväporukka ei muodostu, jos ihmiset eivät vietä säännöllisesti fyysisesti aikaa toissa kanssa. Ja jotta näitä tapahtumia voitaisiin järjestää, niin tällä hetkellä kansallismieliset on riippuvaisia joko julkisista tiloista tai yksityistä tiloista, ja nämä tilat, niin niissä on vähän erilaiset haasteet olemissa. Julkiset tilat, niin sanotusti Yleishyödylliset tilat, eli kirjastojen tuota, ki kirjastojen luentosalit tai jotkut muut vastaavat tilat, niin ne ovat yleensä isoja, sinne mahtuisi paljon ihmisiä ja ne ovat yleensä hyvin edullisia, vu vuokrattavia. Mutta ongelma on sitten yleensä se, että vaikka ne ovat hyvällä maantieteellisellä sijainnilla, niissä on, ö, saattaa olla useamman sadan ihmisen tuota, ma mahdollisuus. Niin kuin, sijoittaa niihin tiloihin, niin ne ovat kuitenkin erittäin alttiita virkamiesten päätöksille. Voi käydäkin niin, että juuri päivää ennen tapahtumaan niin tuleekin tieto, että viranoma- virkamiehet tai kaupungin päättäjät ovat saaneet tietoonsa jotakin nimeltä mainitsematonta tietä pitkin, että on, nyt on semmoinen tapahtuma tulossa, mikä saattaa olla poliittisesti epäkorrekti, ja saattaa sitten välittömästi lähteä alta. Ja koska julkiset tilat ovat aina poliittisen ohjauksen alaisia. Yksityiset tilat, mitä kansainväliset käyttää myös, niin ne eivät ole koskaan poliittisen ohjauksen alla, vaan siellä on taustalla pelko taloudellisesta riskistä. Ja tämä, aihe, tämä sitten niin kuin aiheuttaa semmoisen tilanteen, että jos on tämmöinen iso ravintola tai iso paari joka voisi tarjota tilojaan esimerkiksi 150 ihmiselle, niin ensinnäkin nämä tilat on suhteellisen kalliita, paljon kalliimpia mitä julkiset tilat. Ja myös se, että tämmöiset isot toimijat ovat paljon riippuvaisempia säännöllistä kassavirrasta kuin esimerkiksi julkiset tahot, jolloin tämmöiset poikottikampanjat tai muut niin, äh, äh, saattavat aiheuttaa ison loven näiden kyseisten tilojen tarjoajien kukkaroon. Sen takia he saattavat olla erittäin arkoja tilojen vuokraamisen suhteen. Sitten taas, jos on semmoisia tilanomistajia, jotka suhtautuvat myötämielisesti tai vähintäänkin välinpitämättömästi kritiikkiin, joka tulee, niin yleensä nämä tilat ovat sen verran pieniä, että sinne ei mahdu kuin ehkä muutama, kymmen ihminen, mu muutama kymmenen ihminen, muutama kymmen ihmistä. Ja tämä sitten synnyttää kansallisesta näkökulmasta pienen pullonkaulan, että on iso määrä tiloja, jonne saadaan mahdutettua aina se sama 50 tai 60 ihmistä helpostikin. Mutta sitten jos haluttaisiin järjestää joku vaikkapa Awakeningin kaltainen konferenssi tai joku tämmöinen, missä oletettava osallistujajoukko on yli parisataa, niin sitten niitä tiloja on paljon vähemmän. On helpompi arvata, että mistä päin Suomea semmoisia tiloja lähdetään hakemaan ja siinä on sitten enemmän näitä ongelmia, niin kuin sanoin jo aiemmin, että saatetaan olla yhteydessä näihin tilojen omistajiin ja vaatia heiltä sitten, että nämä kyseiset tapahtumat pitää perua ja se on tietenkin harvillista, koska jos järjestetään vaikkapa yli 200 ihmisen tapahtumaa ja sinne tulee useita puhujia monesta eri maasta, ollaan maksettu lentolippuja ja ollaan maksettu tilavuokrasta, niin se on myös iso määrä rahaa hukkaan. Ja tässä meidän toiminnassa, kun tästä, tätä ei valtio rahoita toisin kuin meidän vastapuolta, niin raha on paljon tiukemmassa, mitä meidän vastapuolella. Me joudutaan vähän valikoimaan taistelujamme, mitä me käymme tämä on se todellisuus, missä me tällä hetkellä elämme. Palaan vielä tuohon julkisiin tiloihin ja siihen juuri, että nämä ovat poliittisen ohjauksen alla, niin tässä on myös yksi syy, miksi sinimusta liike on olemassa, koska jo kunnallistasolla pääsee vaikuttamaan näiden tilojen käyttöön. Ei tarvitse olla edes montaa kunnallisvaltuutettua, kun pystyy jo muuttamaan nykyisiä käytäntöjä parempaan suuntaan tai ainakin pystyy tappelemaan huomattavasti paremmin vastaan eli näille ihmisille jotka ovat jo kirveen kaivon heittäneet ja sanovat että ei ole mitään mahdollisuutta vaikuttaa enää poliittisesti asioihin niin olen itse eri mieltä mutta se vaatii vain todella paljon työtä vuosien jatkuvaa työtä että pääsemme sinne kunnallistasollakin vaikuttamaan juuri näihin kirjastojen ja muiden julkisten tilojen vuok vuokraamiseen. Ja myös kääntäen siinä kohtaa, kun meillä on tarpeeksi sanavaltaa tietyillä kunnal tietyissä kunnissa, niin me pystymme myös jopa torppaamaan vastapuolen järjestämiä tapahtumia julkisissa tiloissa. Juuri näin. Tällaiset linjaukset, että kaupungin tiloja ei anneta esimerkiksi rasistisille järjestöille, niin ne ovat kyseisen tai jokaisen kaupungin omia päätöksiä, ja se on niiden kaupunginvaltuustojen hyväksymiä päätöksiä. Ne ei ole mikään taivaasta tippunut Jumalan sana, jota pitää noudattaa, vaan se on ö, poliittiset puolueet omilla valtasuhteillaan sorvanneet järjestelmän semmoiseksi, että tiloja ei myönnetä semmoisille tahoille, jotka tällä hetkellä yrittävät uhmata järjestelmää. Ja sitten ihmiset, jotka sanovat, että he eivät usko parlamentaariseen toimintaan, he eivät äänestä ketään, niin se järjestelmä ei lopeta olemassaoloa, vaikka he eivät siihen osallistu. Se sitten vaan tarkoittaa sitä, että kaikissa kaupungeissa ja kaikissa kunnissa julkisista tiloista vastaa ihmiset, jotka ei ole kansallisteellisiä. Joka tarkoittaa sitä, että se pienikin mahdollisuus julkisten tilojen käyttöön, mitä meidän vastustajamme käyttää jatkuvasti, menetetään. Aivan. Nyt on käyty läpi tämä nykytilanne, ja juurikin, että mistä me ollaan kansallismielisessä kentässä riippuvaisia, niin sitten mentäisikö siihen aiheeseen, että mitä tämmöinen oma tila, ja, nämä, ja otetaan kivijalkaliikkeet sitten erillisenä kohtaa, mutta millainen tämmöinen oma jonkinnäköinen konferenssi kautta juhlasali kaltainen tila meillä sitten tarjoaisi? Jos kysymys oli osoitettu minulle, niin t tämä voisi helposti lähteä ihan siitä liikkeelle, että mitä, mitä vaaditaan ison konferenssin tai seminaarin järjestämiseen. Tarvitaan ö, keittiötilaa, tarvitaan mahdollisuutta säilyä elintarvikkeita, se pitää olla kulkuyhteyksien päässä, se olisi hyvä, jos siellä olisi majoitusmahdollisuuksia, kaikki nämä on semmoisia niin kuin tarpeita, mitä iso määrä ihmisiä samassa paikassa vaatii. Et sitä, ja sitten tietenkin tuota, olisi hyvä, että siellä olisi mahdollisuus päästä osaksi nettiverkkoa, siellä olisi sähköt, siellä olisi toimivat vesiputket ja niin edelleen. Mutta se, että mihin tämmöistä tarvitaan, niin jos meillä olisi. Omassa käytössämme tämmöinen tila, niin me voisimme mainostaa tapahtumia yleisinä tapahtumina. Tarkoittaa sitä, että jos olisi esimerkiksi Wikingin kaltainen konferenssi tai mikä tahansa muu kansallismielinen tai edes konservatiivinen poliittinen tapahtuma, niin sitä voitaisiin mainostaa avoimesti kaikille kiinnostuneille. Tällähän hetkellä tämä ei onnistu, vaan koska tilat eivät ole omissa käsissä, niin ne, jotka järjestävät tapahtumaa, joutuu aina valikoimaan, ketä hyväksytään sisään. Ja yleensä semmoiset ihmiset hyväksytään sisään, jotka ovat aiemminkin ollut tapahtumissa. Eli semmoiset ihmiset, jotka ovat aiheesta kiinnostuneita, mutta eivät tunne ketään valmiiksi, niin heillä on hyvin vaikea päästä sisään niin tämmöiseen toimintaan. Mutta jos he tietäisivät, että okei, tässä kaupungissa, tässä osoitteessa, tällä päivämäärällä järjestetään tämän näköinen seminaari tai tapahtuma, joka itseä kiinnostaa, niin tämmöisen henkilön on paljon helpompi myös siirtyä sinne. Eli täällä pyrittäisiin houkuttelemaan semmoisia ihmisiä, joille normaalisti olisi korkea kynnys osallistua niin kuin kansallismielisen alakulttuurin tapahtumiin. Nyt haluttaisiin nostaa kansallismieliset tapahtumat samalle niin kuin viivalle meidän vastustajien tapahtumien kanssa, vastustajien kirjapiirien kanssa tai vastustajien öö, keskustelutapahtumien kanssa. Se on alku. Jos me voitaisiin käyttää tämmöistä vaikka kyläkoulun juhlasalia tämmöiseen toimintaan, niin eihän se tietenkään vertaudu siihen, että meidän vastustajamme voi toimia Oodissa täysin vapaasti. Mutta se on se ensimmäinen askel, mikä me tarvitaan. Me ollaan kuitenkin alta ja meillä ei tällä hetkellä ole omaa infraa. Joo, tähän omaan infraan sitten liittyy juuri tämä main, alussa mainitsemani operaatio Kotkanpesä. Ja siinähän on... Tarkoitus kerätä ihan laillisesti rahan keräys lupien kanssa, kerätä tarvittava summa rahaa, jotta juuri Tuukan mainitsema kyläkoulu tai vastaava kiinteistö saataisiin hankittua ja sitä voitaisiin sitten käyttää noihin edellä mainitsemiin mainittuihin asioihin, niin kertoisitko Terhi hieman tarkemmin tästä operaatiokotkanpesästä? Joo, se tota, äh, alkoi juurikin sellaisesta keskustelusta liikkeelle tuolla chat Tai onhan tästä puhuttu monta kertaa, kun näitä kokemuksia itse kullakin on niistä äh, tapahtumista, joissa joudutaan hakemaan kesken markkinoinnin uusia tiloja. Tai, tai että on sitten jouduttu jopa peruuttamaan ynnä muuta, ynnä muuta. Eli siitä on keskusteltu hyvin pitkään, ja, ja sitten, että pitäisi olla se oma tila. Ja äh, Mä sitten viime kevät talvella, kun tästä jälleen kerran keskusteltiin, niin ajattelin, että no, että kun jatkuvasti vaan puhutaan, että aletaan. Niin kuin hommaamaan tätä, että eihän se nyt kauheasti maksa yrittää. Ja tota, mä ehdotin silloin sitten kansallismiesten liittouman ryhmässä, että, että haetaan se keräyslupa ja aletaan hommia. Ja Hakemus laitettiin siis viime vuoden huhtikuussa ja lupa tuli 19.8. Muuta mihin lisäselvityksien jälkeen ää, se tuli sopivasti, että se voitiin sitten julkistaa seuraavana päivänä järjestetyssä kukkavirtakulkueen puhettilaisuudessa. Ja tota, nythän tästä on niin kun reilu vuosi sitten kulunut, ja ää, silloin alussa keräys lähti. Mielestäni todella hyvin käyntiin. Olin vähän skeptinen siinä, mutta ajattelin, että jos ei yritetä, niin mitään ei voi saadakaan. Tota, Sittenhän se hiljeni siinä ja siinä oli tietysti monenlaisia sellaisia syitä ja ko kompastuskiviä siinä, että miksi se oli hieman hiljaiselolla. Eli aina on järjestöaktiiveille tuttua se, että on hyvin vähän niitä aktiivisia ihmisiä, jotka tekee. Ja sitten ne useimmiten on ne aktiiviset ihmiset mukana ö, monessa muussakin toiminnassa ja järjestöissä. Ja tota, tässä on tietysti se sama juttu, että me, meillä on niinku ne aktiivit, ketä on, niin ne on hyvin paljon teke, tekemässä muutakin tämmöistä kansallismiestä toimintaa, järjestötoimintaa ja nyt puoluetoimintaa. Ö, mutta sitten siinä oli ihan sellaistakin niin ongelmaa, joka vähän hidasti toimintaa, että me tuli selville vasta sitten, kun lupa oli myönnetty, että rahankeräykseen ei käykään pankkitili, joka on jonkun yksityishenkilön sivutilinä, kuten silloin sitten li, tili oli. Ja sehän oli siis se sama tili, niin se oli siinä hakemuksessa ja se oli hyväksytty poliisihallinnossa, mutta että, se että, tuli sitten toisessa yhteydessä sillä että että tuli eteen se, että nyt niin kuin, pitää avata uusi tili. Ja tota, sillä välillä sitten sitä keräystä ei mainostettu. Eli tässä oli aiemmin yhdistyksen taloudenhoitaja oli yrittänyt avata liittoomalle tiliä useampaan pankkiin, joista sitten kieltäydyttiin antamasta tälle yhdistykselle tiliä. Ja mä sitten ajattelin, että no hitto, mitenköhän tässä käy, että jos se kerran on niin vaikeeta, Vaikeaa, että se on täytynyt pitää yksityishenkilön sivutilinä, ja sehän tuo tietysti ongelmia monta kertaa silloin, kun yhdistyksessä saattaa vaihtua ne taloudenhoitajat, niin silloin se pitää vaihtua taas se tilinumerokin, ja mä ajattelin, että ei tästä tule mitään, että nyt, tota, nyt varasin ajan sitten pankkiin ja avaamaan tiliä, ja ei mulla ollut mitään vaikeuksia mä avasin kaksi tiliä toisen keräykselle ja toisen yhdistykselle. Ja silloin oltiin menty jo jonkun aikaa tässä, että mitähän se olisi ollut pari kuukautta siinä, että se keräys sitten jälleen lähti käyntiin. Ja tämähän on toiminut nyt siis, miten mä sanon, ylijärjestöllisesti. Eli ei ole pelkästään kansallismiesten liitto vaan että tämä on niin äh, tämmöisien erilaisten järjestöjen ja yhteisöjen yhteistä toimintaa. Ja tota, ää, sit, on, tässä on nyt ollut sellaisia kampanjatuotemyyntejä, mitkä ei ole ikään kuin säännöllistä, että se on vaan semmoinen kerta rykäsy aina ja, ja tota, siitä sitten on aina tullut vähän jotain. Ja tota, sitten tietysti niin, se mikä jarrutti tätä tai äh, niin kuin hidasti tätä Tilannetta, että meillä oli ää, sattuneista syistä liittouman nettisivu oli niin kuin alhaalla useamman vuoden ja me ei, tai use, pitemmän aikaa, ei, ei vuosia sentään alhaalla, mutta tota, ää, me, ei, ei pystytty hallitsemaan sitä, eli meillä ei, ollut niin kuin siihen ää, oikeuksia. Ja tota, meillä on tekeillä ollut sitten ne sivut, kun ei ole ollut, ollut tuota sitä osaajaa tai asiantuntijaa tai näin, niin siinä omassa pienessä porukassa, niin se on ollut vähän hitaan puoleista. Mutta se on tietenkin välttämätöntä, että tämmöisellä, tämmöisellä toiminnalla on oma kanava, mitä käyttää, että on sosiaalisen median kautta sitten mainostettu tätä Tätä ja, tota, nyt saatiin tosiaan viime viikolla auki tämä vihdoin viimein sitten tämä oma nettisivu myös. Mikäs toi nettisivun osoite on? Annetaan se nyt heti tässä kuulijoille, että ei unohdu. Joo, se piti muuttaa, että se oli varattuna se, meillä oli liittooma.fi ennen ja tota, nythän se on kansallismielinen.fi. Okei, okay, eli Uudet sivut on kansallismielinen.fi. Puhuit tuossa, että se on ylijärjestöllinen niin toiminta ollut, tai kansallismielinen liittouma, niin eikö sen yhdistyksen tarkoitus ole ollutkin juurikin yhdi, niin kuin olla toimia tämmöisenä ylijärjestöllisenä kattojärjestönä? Äh, joo, siis tuossa tarkoitin tätä Kotkanpesän rahankeräys tai tätä operaatio Kotkanpesä-hanketta, että tämä on niin kuin elänyt ylijärjestöllisesti. Ei sinänsä kansallismielisten liittouma ole. Se oli silloin äh, alkutilanteessa oli se ajatus ja toive, että me oltaisiin saatu sellainen äh, eri järjestöjen kattojärjestö, missä olisi ollut ikään kuin sitten niiden järjestöjen edustajat, jotka olisi, olisi ollut äänivaltaisia, mutta se ei, se ei sitten, ei järjestöt niinku kiinnostunut siitä, siitä ei tullut mitään, mutta se porukka, joka sitä oli lähtenyt kehittelemään, niin se halusi kuitenkin, tai oli toiminut jo ennen kuin yhdistys rekisteröitiin, niin hyvin paljon järjestettiin miakkareita ja, ja tota, laadittiin adresseja ja osallistuttiin eri muiden järjestöjen tapahtumiin ja, ja ihan niin kuin kutsuttuna järjestönä puhumaan eri tapahtumiin. Ää, järjestettiin yhteistyössä erilaisia, erilaisia tapahtumia. Ja, ja tota, niin sitten tietysti meillä oli vuotuinen leiri ja sitten 2018, kun se sitten järjestettiin, tämä ensimmäinen kukkavirtakulku kyllä se niin järjestönä on, yksittäisen järjestönä on toiminut, mutta tämä hanke lähti ö, sen jälkeen sitten, kun tämä rahankeräyslupa oli, oli tota, niin, niin myönnetty, niin, siitä, ja sitten se keräys lähti aika hyvin alussa käyntiin, että sitä rahaa tuli, niin, niin tota, siinä vaiheessa meillä alkoi olla sitten enemmän kiinnostuneita, että, että, Niinku porukat tietysti ajatteli, että okei, tämä siis oikeasti voi toimia. Ja, ja tota sit ihan hyvä, että siihen on tullut niinku kiinnostuneita muitakin. Ja ihan siis just kun niinku Telegramissa on ryhmiä, niin on ryhmä Kotkanpesän suunnitteluryhmä, jossa ei ole pelkästään liittouman jäseniä, että, että siellä on muitakin ja, ja, ja hyvin toimii näin, että Joo, itsekin muista siitä elokuun toi seminaarista. Siellähän oli, oli tuttuja kasvoja eri järjestöistä just, ja heillä oli tuntuu olevan kiinnostusta kaikilla viedä tätä eteenpäin. Eli selkeästi halua on, ja kysyntääkin varmasti on noissa meidän alkuun käymien haasteiden vuoksi. Nyt kun ollaan käyty tätä Kotkan pesän ja tausta, taustajärjestön historiaa ja näitä läpi, niin varmaan kysymys monen mielessä, että miten keräys on tähän mennessä edennyt? Onko viisastakaan antaa ihan tarkkoja lukuja tällä hetkellä, mutta jotain suuntaan antavaa? No, joo, ihan, mm, mä olen ainakin itse ihan positiivisesti yllättynyt siitä, että se on ihan hyvin lähtenyt liikkeelle en mä nyt oikeesti ala niitä summia tässä, mutta että kyllä sitä niin viis numeroisella jo mennään. No niin, sehän kuulostaa jo tosi hyvältä. Mun mielestä se on, niin se on... joo, siis vu vuosi, nimenomaan vuosi, joka on ollut hyvin hiljaista, että sillä, sillä hiljaiselolla, mikä tällä hankkeella on tämän vuoden aikana ollut, niin niin mielestäni se on hyvin, että nyt, nyt sitten kun on suunnitteilla paljon kaikenlaista uutta, niin olettaisin, että se mikä on tämän vuoden aikana kertynyt, niin rikotaan reippaasti seuraavan, tai tämän kuluvan vuoden aikana. Okei, onko jotain tiet tarkkoja keräystavoitteita tällä Kotkan pesällä vai on vai kerätäänkö rahaa niin paljon vaan kuin mahdollista? Joo, siis kyllähän tässä nyt on seurattu tätä tuota hintapolitiikkaa, mikä, mikä, mikä tällaisilla ä, kiinteistöillä on, mi, mitä me haetaan. Että sehän on se haarukka on niin kuin valtava, mutta se, että ä, kyllähän ne lähtee, lähtee, sellaiset kyläkoulun tapaiset, seurattalon tapaiset niiden kiinteistöjen hinnat, niin kyllä ne lähtee tosi matalalta, että sehän on useimmiten niin, että joku kunta tai, tai niin, julkinen taho niin kun myy, niin sehän on rasitteena silloin, että se myydään sen takia, että se on rasite. Eli halutaan päästä siitä kustannuksista eroon, jolloin annetaan se. Ja yhteen aikaan niitä kyläkouluja, kun paljon lopetettiin, niin niitähän myytiin ihan tai annettiin kun oli joku kyläseura, joka alkoi järjestää siellä sitten jotakin toimintaa. Niin tota, ä, mutta se, että me ei tietenkään kerätä pelkästään kiinteistöhintaan riittävää rahaa, vaan meillä täytyy olla jonkunlainen pesämuna niin jatkaa siitä, riippuen tietysti kiinteistön kunnosta, mutta se kuntohan useimmiten, sitten, tai hintaan riippuu useimmiten myös sitä kunnosta. Eli Eli jos meillä on sellainen perusterve rakennus, mikä vaatii remonttia, mutta se ei remontti ole akuuttia, niin, niin halutaan, että sitä rahaa olisi sen verran, että ei, tavallaan se koko keräyssumma ei katoa sitten siihen kaupan tekoon, vaan että, että siinä on niin vähän mistä lähteä. Ja tämä keräyshän, keräyshän ei rajoita, poliisihallintohan ei rajoita sitä, että, että sillä hankitaan se kiinteistö vaan että se keräys voi jatkua ja, ja toistaiseksi. Ja silloin on mahdollista kerätä siis ihan kaikkeen sen talon remontointiin ja kustannuksiin varoja edelleenkin. Ja tuo isompi kiinteistö, niin siinähän on ne pelkät ylläpidokulutkin on jo satoja euroja, ellei Joo. puhuta jo nelinumeroisista summista per kuukausi, eli pelkkä kiinteistön, kiinteistön hintahan ei riitä, vaan siitä sit pitää jatkaa. Mutta ymmärtääkseni tietenkin tavoite on se, että tämän itse tilan toiminnasta saadaan jo sitä Joo, kyllä. varaa sen ylläpitoon ja parantamiseen. Ja sitten totta kai sitten sukan varten ja seuraavaa uutta kotkanpesä kakkosta sitten jonnekin muualle päin Suomea, kun ensimmäinen on saatu pystytettyä ja sitten saatu toimintaan. Joo, se, se, noista vielä noista kiinteistöistä, että, että tässä on, tulee vastaan ikään kuin sama ongelma kuin niiden vuokraamisessakin, että ne tämmöiset potentiaalisimmin, tämmöiset sopivimmat tilat, mitä niin meidän tarkoitukseen, niin ne on useimmiten kuntien tiloja. No sitten tullaan taas siihen tilanteeseen, että että mitään kiinteistökauppaa tekemään ei voi äh, käyttää mitään bulvaania. Elikkä, eli se kiinteistökauppa on sitten tehtävä sen yhdistyksen nimissä. Ja mä veikkaan, että siinä voi tulla sitten monta kertaa se poliittinen päättäjätaho, vaikka siellä olisikin virkamies, jonka tausta on myös poliittinen, niin äh, voi olla, että vaikka se kiinteistö, kiinteistöllä ei olisi ketään muuta ostajaa, niin me ei, me ei siltikään saataisi ostaa sitä. Tämä on mahdollista siis. Että se, se, sitten tullaan tietysti siihen, että se, että se mahdollinen kiinteistö, mikä me ostetaan, niin se on yksityisen myymä, ja silloin se on yleensä se hinta, hinta niin kuin ihan toisenlainen. Tietysti kyllähän se yksityiselläkin, että jos joku tämmöinen iso tila on rasitteena, niin kyllähän se... Niin kuin, pois pitää saada, mutta siinä ei ole ollenkaan kysymys samasta asiasta kuin se, että kunta myy jotakin vanhaa kyläkoulua tai antaa sen pois. Tästähän on hyvä esimerkki meidän länsinaapurista, kun siellä eräs rekisteröity puolue halusi ostaa kiinteistön itselleen ja tehdä siitä heille oman, omat toimitilat ja kaiken näköistä tervehenkistä toimintaa siellä järjestää, niin se oli, he olivat ostamassa juuri yksityiseltä, niin siinä kohtaa kuntahan tarjosi tuplahinnan, mitä tuo toi noi, alkuperäinen tarjous oli. Ja se yllättäen voitti. Ja sen jälkeen kunta Joo. <tuh> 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 Eli no, mä en ihan varmaan nyt pysty Suomessa sanomaan, mutta en yhtään ihmettelisi, vaikka yksityisilläkin tapahtuisi jotain vastaavaa, mutta se on vaan, että Suomen kunnilla on monella niin huono rahatilanne, että heillä ei välttämättä ihan löydy sitä hilloa tuohon, tai tietenkin rasismin vastustamiseen sitä tuntuu aina löytyvän. Niin. Mm. Kyllähän mulla kävi tässä nyt, tämän keräyshankkeen aikana kävi sellainen tilanne, että kun meillähän tulee jatkuvasti niitä vinkkejä, että hei, täällä olisi tällainen ja tällainen talo ja tila, ja ja hei, tämä olisi just se, mikä sopisi. No yleensä siinä tietysti se vastaus on se, että ei meillä ole vielä siihen rahaa. Ja se on myytävänä nyt. Mutta tota, ää, tässähän kävi nyt just sillä että tuli tämmöinen vinkki, että täällä olisi tämmöinen paikka. Ja tota, no mä aloin sitten selvittää, että kuka sen niin omistaa. Ja, ja tota, ottaa yhteyttä sitten, ja kun se ei ollut siis missään... Siis vinkki oli se, että se on myytävänä, mutta sitä ei löytynyt mistään myyntikanavista, siis tuolta netistä. Ää, mä sitten soitin sille omistajalle, joka oli sitten perikunta, eli siinä oli perikunnan yksi jäsen puhelimessa. Ja tota, mä sitten kerroin, että olen kiinnostunut tästä ja, ja tota, ää, kyselin kaikkia maa- ja taivaan välitä, mitä nyt kiinteistöstä sitten kysellään kysellään niin kuin jätevesijärjestelmät ja, ja lämmitysjärjestelmät ja kaikki tällaiset. Ja, ja tota, ää, sitten ää, hän sitten, kun mä kysyin hintaa, niin hän sitten sanoi, että hänellä olisi siitä sellainen, sellainen oikein hyvä sellainen esittelyteksti, minkä hän on niin kuin kysyjille antanut tai lähettänyt. Ja se sisältää sitten se esittelyteksti myös sen hinnan ja hän voisi sen laittaa sähköpostiin mulle ja Mä että joo, kiitos vaan ja annoin sähköpostiosoitteen ja sen jälkeen siitä ei kuulunut mitään. Ähm, mä yritin soittaa sitten parin päivän päästä ja ei vastannut puhelimeen. Ja sitten mä laitoin viestiä, että mä odottelen edelleen sitä, sitä, tota, sitä esittelytekstiä. Ei ole kuulunut mitään miehestä sen jälkeen. että se voi olla, että nimi oli tuttu tai jotain. Eihän mä siinä nyt tietenkään siinä kysellessäni alkanut esittelemään, että, että miksi mä tätä kysyn tai mihin tarkoitukseen tämä on, vaan mä kyselin niin kuin yleensä ostajana kyselemässä kiinteistön tietoja, eli siis mistään muualta, muusta yhteydestä kuin kun tota meikäläisen nimestä, niin se nyt ei ole voinut tulla se mielikuva hänelle, että, tai ajatus, että, että hän ei halua lähettää sitä esittelytekstiä. Okei, okay, eli yksityiselläkin puolella tämä ostaminen ei tunnu oikein sujuvan. Tuossa tietenkin oli kyseessä perikunta, niin siellä sitten saattaa olla useampi kokki sitä soppaa mm. sekoittamassa, ja heillä on sitten vähän erilaiset visiot, että mi mihin tämä mihin käyttöön tämä olisi, pitäisi myydä ja mihin hintaan ja näin. Ja vai edes myymässä, että onko osa haluamassa itse kunnostaa sitä omaan käyttöön, niin on myös varmasti yksi todennäköisyys. Semmoinen kysymys mulla ainakin on tässä noussut, että minkälaista toimintaa niin tuohon Kotkan on sitten ajateltu, kun meidän käytin Tuukan kanssa tuossa alkuun noita läpi, niin siinä oli, oli just eri, erikseen oli tämmöinen niin tapahtumatila, ja missä on sitten ma majoitusmahdollisuutta sun muuta. Mutta sitten me myös puhuttiin kivijalkaliikkeistä, niin mietin, että tämä Kotkan pesä on niin kuin selkeästi tuommoinen tapahtumapaikka, tila, eli vähän tämmöinen niin korkeam, hieman korkeamman kynnyksen, koska kuitenkin se ei, ei varmasti ole ihan kaupungin keskustasta tai missään semmoisesta, mistä tämä ostet, ostetaan tämä mahdollinen kiinteistö, niin onko ihan väärässä, että se olisi juurikin tämmöisille aveikenin kaltaisille tapahtumille sun muille kansallismielisille tai jopa myös konservatiiveille sun muille, ketkä haluaa vaan tilaa vuokrata, jota AFAT eivät pysty niin kuin mitenkään sen käyttöä estämään? Niin... Joo, siis se ajatushan tässä on, että sitä vuokrataan erilaisiin, erilaisiin tapahtumiin. Ö, toki siis kun meillä on ju, niin kun poliisihallinnon myöntämä rahankeräyslupa, niin mehän ei voida sitä, että jos me aiotaan vuokrata tilaa yleishyödylliseen käyttöön, Eli tarkoittaa, että ei tuota voittoa, niin me ei voida rajata sitä kansallismielisiin. Eli meidän täytyy niin kuin ilmoittaa, että me vuokrataan tätä yleishyödyllisiin tapahtumiin. Tai, tai yksityiselle, miksei yhtä lailla tota, juhliin tai, tai tämmöisiin tilaisuuksiin. Mutta joo, ei, vält, ei varmasti niin kuin mikään tällainen kivijalkaliike tai kansallismielisten oma ravintola tai suomalainen pizzeria tai jotakin tällaista, niin mikä kuulostaisi tosi hyvältä, niin, niin se ei tietenkään nyt tälle kiinteistölle sovi. Eli tämä vastaisi siihen tarpeeseen, että kun me lennätetään ulkomailta puhujia tänne meidän tapahtumiin, niin ei tarvitse pelätä sitä, että no, et sen nyt pääsekä puhumaan, koska toi tila vuokraa ja perui, perui, nyt tuon tapahtuman ja nyt valitettavasti joudutaan sitten ottamaan vaan kaljaa paarin nurkassa ja puimaan nyrkkiä taskussa vaan, että tämä toisi juuri sen, sen meille, että aina pystyisi järjestämään tapahtuman, jos ei nyt tule päällekkäin puukkauksia. Joo, kyllä. Sen verran, no, tai itse niin kuin haluaisin mainita tapahtumista, että jos tapahtuman luonne on esimerkiksi, sanotaan, heavy festivaali, tämmöisiä äärisavossa järjestetään, niin vaikka tämmöinen ongelma tilojen suhteen on yleensä alueellinen, se on kansallismielisten näkökulmasta vaikein, niin sanotusti liberaaleissa ja punavihreissä kaupungeissa ja maakunnissa tilojen saaminen käyttöön on tällä hetkellä paljon helpompaa niin jos olisi esimerkiksi mahdollista järjestää esimerkiksi joka kesä aina samassa paikassa samana viikonloppuna joku musiikkifestari tai olisi joku kesäleiri, joka järjestetään aina samoihin aikoihin, kesäisin tai syksyisin tai keväisin ja niin edelleen. Eli syntyisi tämmöinen, voisi sanoa, niin to toistuva vuoden aika kalenteri, että kansallismieliset alkaisivat pikkuhiljaa oppimaan, että se on se yksi paikka, joka sitoo heidät niin kuin monta kertaa vuodessa siihen tiettyyn paikkaan. Koska tällä hetkellä, kun on tuommoisia tapahtumia, vaikka niitä järjestettäisiinkin joka vuosi, niin hyvin usein ne järjestetään aina eri kaupungissa, eri paikoissa, ja ne ei ole koskaan semmoisia tuota, ö, ne ei ole koskaan semmoisia tapahtumia, että joku saattaisi innostua esimerkiksi edellisen vuoden tapahtumasta ja päättää, että tänä vuonna mä osallistun sinne itse. Ja sitten huomata, että aijaa ei sitä järjestetäkään Helsingissä, se järjestetäänkin tällä kertaa Seinäjoella, en, en tiennytkään. Ja sitten kun puhuttiin vielä, että mikä on näissä kansainvälisessä infrassa vielä semmoinen juttu, joka ei ehkä avaudu ihan tavallisesti tällä on se, että ne tilat, jotka ovat kansasmiesten järjestöjen tai ryhmien nimissä tai jopa omistamia, niin nämä kansallismieliset järjestöt ovat yleensä hyvin, voisi sanoa, tarkkoja siitä, ketä he hyväksyvät omiin tiloihinsa. Ja jos on esimerkiksi tämmöinen kerhotila, jossa on aina haluttu pitää huoli siitä, että vaikkapa kerhotilan sijainti niin ei voida ulkopuolisille, niin sitähän ei pysty silloin mainostamaan myöskään julkisesti, että täällä olisi tämmöinen tapahtuma. Ja juuri tämmöistä pullonkaulaa me pyritään tällä kotkanpesällä murtamaan, että sinne nimenomaan pääsisi niin kuin matalalla kynnyksellä jopa semmoiset, sanotaanpa, sanotaan vaikka tolkun konservatiivit. Nythän oli vasta semmoinenkin tilaisuus, että missä muistaakseni Ivan Puopolo oli ää, kiinnitetty juontajaksi ja sitten viime hetkellä iso joukko ihmisiä peruja, ja se, lähti, se tapahtuma sitten jäi perustamatta. Niin Kotkanpesän näkökulmasta olisi mahtavaa, semmoinen tilanne, että jos kuvitellaan vaikka, että joku Päivi sen tai joku muu tämmöinen tolkun konservatiivi niin kun yrittäisi pitää vaikkapa perhearvoista jotain tapahtumaa, ja he, tai aito avioliitto yrittäisi pitää jossain tapahtumaa, ja he eivät saisi sitä mistään, niin olisi tosi mahtavaa, että me voitaisiin sitten sanoa, että kyllä meille pääsee. Tervetuloa. Eli me, eli me niin saataisiin sitä kautta myös näkyvyyttä, koska me toimittaisiin semmoisena alustana, mitä näillä järjestöillä ei ole aiemmin ollut työkaluna. Ja se tietenkin johtaa siihen, että semmoisetkin tahot pääsisivät hyötymään, jotka olivat ollut mukana tekemässä sitä kovaa työtä, että se, <tämä>, tämä työkalu mahdollistuu, mutta niinhän se on aina aktivistissa, että on niitä, jotka näkee tosi paljon vaivaa ja sitten on niitä, jotka tulee mukaan siinä vaiheessa, kun se itse työ on jo tehty, mutta se pitää vaan hyväksyä, se on osa tätä elämäntapaa. Joo, kyllä, näinhän se menee, Näin se menee oikein, oikeastaan joka paikassa, että olisi sitten kysymys puoluehankkeesta, poliittisesta hankkeesta tai, tai mistä tahansa, niin niin, niin, ja onhan siinä tietysti sekin, että siinä vaiheessa, kun homma etenee ja, ja alkaa näyttää onnistuvan, niin silloinhan se niin kuin näkyykin laajemmalle joukolle, jolloin, jolloin tota, useammat ihmiset niin kuin vasta ensimmäistä kertaa toteaa, että tällainen, että tämä on sellaista, mihin mäkin voisin ryhtyä. Mutta harvoinhan niitä tietysti niitä aktiivisia sieltä sitten hyppelee, että tässä voisi tietysti mainostaa, että tervetuloa vaan, että jos tuntuu, että on jotakin annettavaa tässä keississä. Nyt, nythän tässä on aika, aika hyvä pöhinä päällä, jos ehkä tähän väliin voisi mainostaa tätä. Meillähän oli siis... Äh, Turussa, Turun seudulla kukkavirran jälkeen oli se ensimmäinen niin sanotusti Kotkanpesä-seminaari, joka ö, mielestäni onnistuu menesty odotuksia paremmin. Ja tuota, ö, sitten sen jälkeenhän nyt alettiin heti puuhaamaan vuonna 2, eli nyt on Pirkanmaalla sitten, sitten tota seminaari 12.11. Ja ja tässä on vielä se, että nyt nythän me on niin kun toimittu, toimittu tota, tavallaan, niin kun ajatellaan kustannuksia ja, ja kul, kuluja ja tuloja ja näin, niin toimittu täysin niin tämän, tämän liittouman rahankeräyshankkeen puitteissa, niin tällä kertaa meillä on, on tota mukana kielletyt kirjat, No Compromise Clothing ja Destroyer 88-levykauppa, eli kustannuksissa. Tämä on merkittävä juttu, että, että he aikovat, aikovat tuota, kustantaa uh, kaikki kulut. Eli siis kaikki, mikä on tuloa, niin menee lyhentämättömänä operaatiokotkan pesälle. Tämä on iso juttu. Ja ja tota sen, sen mikä, mikä, tästä tekee vielä niin kuin huikean tästä koko tapahtumasta, niin tähän tulee suomalaisten esitelmöjien lisäksi, lisäksi, kolmesta eri Euroopan maasta puhuja Että odotukset on kyllä aika korkealla tämän suhteen. Eli nyt kaikki kuuntelijat sitten marraskuussa Pirkanmaalle ja mitä mä teidän mainostusta tuosta Kotkan, operaatio Kotkanpesästä katsoin, niin nythän oli tullut tuo tukijäsenyys. Joo. Mahdollisuus oli teidän uusilla sivuilla. Sitäkin haluan, haluan, nostaa tähän esiin, että se on vain se 20 euroa vuodessa ja se on, mahdollistaa sitten, sitten sen niin sanotun piireihin pääsyn, jos sitten lähtee ja lähtee, haluaa niin olla aktiivinen kansallismielisessä toiminnassa, niin siinä olisi mielestäni myös hyvä, hyvä ponnarduslauta, etenkin jos ei puoluepolitiikka kiinnosta niin tämä sinimusta liike, niin tuossa on va varmasti löytyy innokkaalle tekijöille kyllä paikka oso osoittaa itsensä ja oman arvonsa. Niin. Mutta otetaan tämmöinen pieni tulevaisuuden Visio, kun oli noista kivialkaliikkeistä puhe, että nyt mennään, operaatio Kotkanpesä on hir hirveä toi noi onnistu onnistuminen, ja nyt näitä on, kotkanpesiä on muutama ympäri Suomea, niin mitä sen jälkeen itselle tulee varmasti mieleen tämä toista maailmansota edeltävät, nämä IKLn mustat karhut, niin onko visioissa, tietenkin vielä nyt ei ole ihan hakemusta laitettu, mutta onko visioissa kummallakaan, että jotain vastaavaa olisi tulevaisuudessa kansallismielisellä liittoumalla tai sinimustilla tai kellä vain, keneltä nyt tahtoa löytyy toteuttaa? Niin... No, mä otin sen esitelmässä puheeksi tämän ja tarkoitushan tällä on se, että sillä pyritään pienentämään taloudellista riskiä, mikä syntyy kansallismielisestä toiminnasta. Mm -hmm. Jos sä selaat jotain perushommafoorumia tai sanotaan persujen kentän keskusteluja, niin siellä elää semmoinen voimakas harhaluulo siitä, että jos sä ikinä olet rehellinen sun poliittista mielipiteestä, niin sä menetät sun työpaikkasi ja tuota, sä menetät sun kaverit ja sä menetät kaiken ja sitten sä oot koko loppuelämässä Tuota erakko, on sähkösopimus katkennut ja jolle ei tule enää vesihanasta ja niin edelleen, että sut eristetään täysin tuota yhteiskunnasta. No ihan ihan siinä ei tapahdu, mutta se taloudellinen kustannus on oikea pelote. Ja se on oikea pelote erityisesti näille ravintoloiden pitäjille ja tämmöisille, jotka on suoraan riippuvaisia esimerkiksi tilavuokrista ja asiakkaiden lukumäärästä. Jos sanotaan, että jossakin vaikka yliopistokaupungissa, jossa on erittäin punavihreä pohjavire, niin jos on semmoinen ravintola, mikä on esimerkiksi nuorten opiskelijoiden suosima, siellä järjestetään yksi väärä tapahtuma, näiden opiskelijoiden mielestä väärä tapahtuma, ja siellä useampi sata opiskelija sanoo, että tuota, koska siellä ei saarnattu kommunismia siinä tilaisuudessa, niin he eivät enää ikinä käyttäisi ravintolassa. Piti tämä uhkaus paikkaansa tai ei, niin se ravintola joutuu maksaa kuitenkin joka kuukausi vuokran. Se joutuu maksaa joka kuukausi työntekijöille ja se joutuu maksaa elintarvikkeista, sähköstä, vedestä ja kaikista muusta. Niin sen takia niin sille ravintolalle voi olla helpompi todeta, että meillä ei ole sinänsä mitään teidän ajatuksia vastaan, mutta se taloudellinen hinta tai riskitaloudellisesta taloudellisesta kustannuksesta on sen verran kova, että he eivät voi tätä toimintaa tukea. Jos meillä olisi sellainen tilanne, että olisi kansallismielisiä yrittäjiä ja kansallismieliseksi itseään tituleeravat ihmiset käyttäisivät pääosin näiden kyseisten yrittäjien palveluita, niin ne yrittäjät eivät joutuisi maksamaan siitä, että he ovat kansallismielisiä, vaan päinvastoin se olisi tietylle asiakassegmentille myyntivoitto. E e tai tietylle asiakassegmentille, niin he olisivat se ainoa varten otettava vaihtoehto. Ja tämähän on Suomen kaltaisessa pienessäkin maassa osoitettu, että esimerkiksi Kärkkäinen on hyvin brändännyt itsensä tämmöiseksi konservatiivisen kansan kaupaksi. Ja sehän on ihan liikevoitosta päätellen menestyy hyvin sillä brändillä. Ja ainakin kun on nähnyt näitä poikottikampanjoita kärkkäistä vastaan, niin yksikään niistä ei ole purru, mutta se on johtunut pitkälti siitä, että kärkkäisen tiloja niin, tai kauppoja on pääosin Helsingin ulkopuolella ja suurin osa näistä kampanjoiden tuota, järjestäjistä asuu juuri siellä Helsingin kalliossa. Et ehkä sen takia kärkkäinen on selvinnyt kuivin jaloin. Ja tietenkin toivottaisiin, että kaikki ravintolat, paarit, kirjakaupat, liikkeet, jotka ovat sanotaan, säännöllisesti tuota, säännöllisiin aukioloajoin aukia, Tuota, asiakkaiden tavoiteltavissa, niin ne voisivat myös tehdä tämmöistä Täysin julkista kansallismielistä työtä ja tuota, luottaa siihen, että kansallismieliset ihmiset pysyisivät heidän asiakkainaan, eivätkä vaihtaisi liikettä sen takia, että se kahvikuppi maksaisi vaikka 2-30 senttiä enemmän siinä kansallismielisessä liikkeessä verrattuna johonkin toiseen kahvilaan. Että jos tilanne on semmoinen, että ihmisten kansallismielinen aktivismi näkyy pääosin nettikirjoitteluna, mutta samaan aikaan heidän rahansa menee joko suuryrityksille tai pahimmassa tapauksessa täysin vihamielisille tahoille, että ihmiset käy joko sanotaan maahanmuuttajien liikkeessä tai käyvät jossakin trendikkäässä vasemmistokahvilassa, niin silloinhan se raha, minkä he antavat, menevät heidän niin kannalta vihamielisen ideologian vahvistamiseen. Eli kansansmieliseen kannattaisi ajatella siinä mielessä, että jokainen euro, minkä hän käyttää kansasmieliseen ihmiseen, niin se hyödyttää liikettä, jokainen euro, jota hän ei käytä, kansallismieliseen liikkeeseen, niin on pois niin kun, tai hidastaa liikkeen onnistumista tai liikkeen päämääriä? Joo, kyllä se tietysti äh, puhut, ei välttämättä tarvitse puhua kivi, kivijalkaliikkeistä, kun ajatellaan sitä kansallismielistä yrittäjyyttä itsessään, niin äh, itse ainakin koen, että, että näissä tutuissa piireissä on, on, hyvin paljon yrittäjiä ja se on hyvä, että ne yritykset myös verkostoituu, että sitä voi aina ehkä sitä kautta löytää, että itse ainakin mielellään, että jos mä tarvitsen jotakin palvelua tai, tai, tuotteita, niin jos mä voin ostaa sen äh, niin kuin tunnetusti tai että, niin kuin varmuudella äh, samahenkiseltä yrittäjältä, niin kyllä mä sen silloin teen. Et, et lisää näitä tietysti tarvittaisiin. Niin, se tuppaa vaatimaan sen, yleensä sen ensimmäisen, ketä niin kuin tulee, tulee julki tässä. Mutta meillähän nyt on, on juuri noin Tuukankin mainitsemat, toi No Compromise Clothing, Kielletyt kirjat ja Destroyer 88, valiko oliko Terhi kumpi sanoa, no kuitenkin, niin siitähän muistamme sen kiellettyjen kirjojen poikotin, joka johti siihen, että tuli viikon sisään tuli joku 500 tilausta vai mitä siinä tuli, tuli tosi, tosi, tosi niin myyntipiikki siinä kohtaa, kun vassarit rupesivat poikotoimaan firmaa, jota he ei muutenkaan ikimaailmassa käyttäisi, koska sen myymät tuotteet, he ei halunneet niitä lukea ja tota, kauppaa he ei halunneet koskaan tukea, niin antoivat ilmaista mainosta siinä kohtaa kielletyille kirjoille. Mm, siis jos kuvittelee sellaista teoreettista tilannetta, että se olisi tämmöinen sanotaan, peruskeskiluokkainen kuluttaja, niin jos joka kuukausi ihmisellä jäisi, olisi sellainen pari 300 euroa rahaa, mikä voisi mennä niin sanotusti luksukseen, eli se ei mene peruselämiseen, se ei mene ylläpitävään toimintaa, se ei mene ajoneuvoihin, vaan se on pitkälti semmoista hankinnallista rahaa, jota voi kuluttaa ilman, että se aiheuttaisi nälkäkuolemaa. Voidaan helposti kuvita tämmöinen summa. Joka ikisellä ihmisellä, riippuu vähän työpaikasta ja palkasta ja elämäntilanteesta, niin se tämä luksuskassa, niin se vähän vaihtelee. Se voi olla 50 euroa kuussa tai se voi olla joitakin satoja. Jo, jollakin yksin asuvilla hyvin palkatuilla ihmisillä, niin se saattaa olla paljon enemmän. Mutta jos ihmisellä olisi mahdollisuus Tällä niin kuin helposti irtoavalla rahalla niin kuin tukea nimenomaan kansasmielistä yrittäjää, ostaa nimenomaan kansasmielisiä palveluita, niin ö, sillä tavoin se myös niin kuin vahvistaisi näiden yrittäjien käsitystä siitä, että mä voin tienata elantoni, mä, mä voin, mäkin voin maksaa vuokrat ja asuntolainat, vaikka mä olisin kansallismielinen. Ja toisaalta, kun me paljon valitellaan nykyään siitä, että ihminen menettää työpaikkaansa, jos hän on kansallismielinen, niin jos me olisi tämmöinen kansallismielinen yritys, niin sehän palkkaisi pääosin kansallismielisiä työntekijöitä. Eli se niin hyödyttäisi monella eri asteella tuota, kansallismielistä liikettä, että meille syntyisi kansallismielisiä yrityksiä, jotka palkkaisi kansallismielisiä ihmisiä, ja jotta asiakkaana olisi kansallismielisiä. Tietenkin siinä on semmoisia ehtoja, mitä niille yrityksille annetaan, että raaka-aineet vaikka tulisi Suomesta, työntekijät pitää olla suomalaisia, se, ne yritykset toimisivat sponsoreina esimerkiksi johonkin kulttuur, jossakin kulttuuritapahtumissa tai liikuntatapahtumissa ja niin edelleen, että siinä on sellainen vastavuoroinen suhde. Että tämä olisi sellainen visio, mikä olisi hienoa, että se tulevaisuudessa realisoituisi. Onhan tämmöisiä ajatuksia esitetty aiemminkin, mutta se on aina se perinteinen kysymys, että kuka on valmis maksamaan siitä? Ja se on, se on se kysymys, joka yleensä aiheuttaa sen, että se innostus lopahtaa, koska siellä pitäisi aina olla se kuuluisa joku, joka ottaa, laittaa oman nimensä paperiin, ottaa sen lainan ja lähtee pyörittämään liiketoimintaa ilman, että se on lainkaan varma siitä, että hänellä on asiakkaita, jotka mahdollistavat sen liiketoiminnan jatkumisen. Että hän se ei voi mennä, että se on kaikkien mielestä hyvä idea, mutta kukaan ei ole mahdollistamassa sitä. Ja sitten se, joka siinä, se, joka siinä epäonnistuisi siinä yrityksessä, niin se jää sitten aivan yksin. Ja se, se on sitten se, joka maksaa sen tuota, niin kuin taloudellisen tappion, mikä siitä seuraa. Ja eihän se rohkaise kansallismieliseen niin kuin liiketoimintaan, jos hän, henkilö jää täysin yksin. Kyllä. Itse mietin, on itse vastaava ja on nähnyt mu muilta ul ulkomaisilta kansallismielisiltä semmoista niin kuin kehittelyä tämän niin kuin, tilanteen osalta, eli kun moni toivoo, että olisipa kansallismielistä sitä ja kansallismielistä tätä infraa, niin yksi oli ehdottanut, että tai hyvä ehdotus oli semmoinen, että jokainen pistäisi vaikka joka kuukausi esimerkiksi vaikka Kotkan pesälle tai jollekin, mikä niin kuin, kansallismielinen järjestö, mikä toimisi tai Resonoi omien ajatusten kanssa eniten, niin heille maksaisi vaikka 10 euroa kuussa ja ajattelisi sitä rahaa niin kuin ei pelkästään niin kuin lahjoituksena, ja sillä vaan ajattelisi sitä verona sille yhteiskunnalle, jonka haluaa nähdä. Eli ei maksaisi niin sanotusti, totta kai tämä olisi niin kuin lahjoitus, mutta ajattelisi sitä myös, niin kuin, että tämä on vero sille tulevalle. Etnovaltiolle, mitä minä tässä nyt maksan, kun rakennetaan niitä perusteita tässä ruohonjuuritasolla, nyt muun muassa mm. täällä Operaatiokotkanpesällä ja meidän sinimustalla liikkeellä, niin, kun, niin pitäisi vaikka itse mitään muuta, muuta niin kun osallistuisi, niin maksaisi tätä niin sanottua etnovaltion veroa, jolla sitten mahdollistettaisiin sen toiminnan kehittäminen et eteenpäin. Mitä mieltä tai mitä ajatuksia teissä herättää tuommoinen ajatusmalli. Mm, kuulostaa ihan ajatukselta. Tuota, joo, en ole tullut koskaan tuolla ajatelleeksi, mutta, mutta tosiaan se, että mm, sä annat nytkin koko ajan verojen muodossa tai useimmat meistä antaa. Ö, tavallaan kasvattaa monenlaista sellaista meidän vastustajien tai kun tämä julkinen puoli on kuitenkin niin miehitetty vastapuolen niin kuin ideologialla, niin, tuota, niin, sinnehän maksetaan koko ajan verojen muodossa. No toki siis tästä nyt, tästä nyt voisi mennä nyt ei ihan, ihan vastaa sitä ajatusta, mutta kuitenkin niin kuin ajattelee, että, että, maksaa tavallaan sellaisiin, sellaisille tahoille koko ajan veroa, jotka ei niin kuin palvele kuitenkaan niin kuin it, itseään, niin miksei sitä voisi, se ajatus voisi niin kuin helpottaa siinä, että mä en nyt anna tätä rahaa mihinkään, vaan mä, niin kuin, ää, mä maksan siitä, että tämä kehittyy. Tämä, yhteiskunta itseni kaltainen yhteisö. Niin siinä niin, tuntuu monella on se aina se kynnys, kynnys tuohon rahan antamiseen se, että aina pitäisi saada vastineeksi jotain ja totta kai sen ymmärtää, että eihän sitä loputtomiin nyt voi antaa, antaa rahaa ja jos ei niin mitään tapahdu mihinkään suuntaan. Se on tietenkin sitten, että onko joku kusetus kyseessä siinä kohtaa noin, mutta, mutta siinä mielessä, jos antaa esimerkiksi vaikka sen kympin kuussa ja ei odota, että saisi välitöntä vastinetta, että sille heti, että jos miettii, mitä keskiverto ihminenkin nyky, mä en tiedä, et kuinka monta tuommoista suoratoistopalvelua tai muuta vastaavaa heillä on, on kuukaudessa, että jos vaikka yhden niistä lak lakkauttaa ja sen rahan sitten laittaisi jonkin mielellään joko Sinimustille tai Operaatio Kotkanpesän tilille kerran kuussa, niin se olisi huomattavasti toi noi rakentava rakentavampaan käyttöön menisi se raha, että miettii mitä niin kuin nykyiset noin suoratoistopalvelut tarjoaa, niin verrattuna siihen, mitä sitten tu sinimusta tulevaisuus sitten tarjoaa. Niin. No, sä sanoit tuosta, että mitä yksittäinen ihminen voi tehdä, niin jos miettii vaikka Kotkanpesän näkökulmasta, että kymmenen ihmistä lahjoittaisi kymmenen euroa kuussa projektille, niin se kerryttäisi vuodessa sen 1200 euroa. Ja jos miettii, että se on kymmenellä ihmisellä se on jo tuommoinen raha, ja se ei hirveän montaa tuommoista vastaavaa lahjoitusta niin kuin tarvitse, jotta se alkaa olemaan jo aika lähellä mahdollista toteuttaa. Että ihmisten pitäisi nähdä se, että kuinka paljon, sanotaan perus niin kuin 2000 euroa, 2500 euroa, kuussatien ala ihminen, niin mihin kaikkeen hän laittaa rahaa niin jos hän käyttäisi 10-15 euroa, 20 euroa vaikka tämmöiseen projektiin, niin huomaisiko hän edes sitä, että se raha puuttuu muusta kulutuksesta? Todennäköisimmin ei huomaisi. Kyllä. Kyllä on myös siitäkin, että loppujen lopuksi jopa niin se, sen lisäksi, että me ollaan vielä altavastajina, niin... Meillä nekin ihmiset, jotka ovat toiminnassa jo mukana, niin hekin kykenisivät osallistumaan vielä paljon tehokkaammin näihin päämääriin. Koska tämmöinen esimerkiksi kymmenen lahjoittajaa, niin tuntuisi aika hullulta, että etteikö semmoista saada kasaan. Mulla tulee heti mieleen, että viisi 60 tyyppiä, jotka voisi lähteä tuohon mukaan. Tuolla on jonkun verran ollut ihan tämän koko keräyksen ajan kuukausilahjoittajia tai sellaisia, jotka lahjoittaa säännöllisesti, ei välttämättä kuukausilahjoittaja, vaan jopa useammin. Mutta että, sitten on ihan sitä selkeitä kuukausilahjoittajia, että onko, onko oikeasti niin kuin laittanut sen sinne tämmöiseksi toistuvaksi maksuksi sinne, että ei tarvitse itse tehdä muuta kuin todeta, että se meni taas. Mutta siis niin kuin niitä on jonkun verran, että ihan niin kuin sanoit, niin ei niitä nyt kauhean montaa tarvisi olla, kun se alkaisi olla jo merkittävä, merkittävä summa. jotta voitaisiin velvoittaa muita ihmisiä tämän toimintaan, niin mä sanon, että tämän nauhoituksen päätteeksi tulen laittamaan 50 euroa kyseiseen osoitteeseen. Olkoon se startti omalta osaltani. Saa suorittaa perässä jokainen kuulija. Se, niin ja se muuten on jäänyt tässä nyt mainitsematta, että kun puhutaan näistä lahjoituksista, niin mehän äh, saatiin nyt auki myös MobilePay-sovellus, eli, eli MobilePay-numero oi oi oi, se ei ole mulla nyt tässä, mutta tuota, äh, no niin mulla on. Eli ainakin Twitterissä julkaistun tiedon mukaan mobile pay lyhyt numero on 18898. Kyllä. Se, sitä piti, siellä on sellainen toiminto, että klikkaa tästä, valitse numero, klikkaa, tulee uusi numero. Mä, aika kauan mä klikkasin niitä, että mä sain sen numeron että mä ajattelin, että no niin, tähän jäädään nyt, että enää, enää 50 en mene tässä eteenpäin klikkaillen, vaan hyväksyn tämän ja tota, lukitaan tämä. Ja, mutta se mobilepay ajatus tuli, tuli, sellaisen tilanteen seurauksena, kun oli tota tosiaan tämä seminaari ja sitten siellä tuli sitä käteistä lahjoitettua käteistä lahjoitettiin, kerättiin siellä seminaarissa tuli ää, ää, huomattava summa oli käteistä rahaa ja sepäs olikin vaikeaa saada sitä tilille. Se oli kyllä todella vaikeaa, että kun ää, onhan näitä muutamia pankkeja sitten, ketkä, ää, jo, jo, joilla on tämä ottopanoautomaatti, millä nimellä sen meneekään, mutta semmoinen, mistä voit ottaa ja laittaa sinne. Äh, mutta se on, mä en nyt muista mitä pankkeja siihen, että minkä pankin, pankkien tileille silt, sitä kautta voi tallettaa, mutta ei ainakaan tämän yhdistyksen pankki, eikä myöskään minun oma pankki. Eli kummankaan pankin kautta mä en pystynyt tallettaan käteistä rahaa. Ja, ja tota, sitten sit, no, sit se meni. Yhden toisen tilin kautta, niin kuin, mikä oli sitten niin kuin Nordean tili, joka, joka tota niin, niin, äh, oli tässä, että voi niin kuin sen automaatin kautta laittaa sitä rahaa, mutta uskomattoman vaikeaa on nykypäivänä saada käsitellä pankin kanssa käteistä rahaa ja äh, tallettaa omalle tililleen käteistä rahaa. Mutta tota sitten sit tuli se mobiilipei ja sekin oli uskomattoman kauan kesti, että, että niinku ihan itsestään selvä, selvä tilanne ja, ja tota, kauheasti kaikkia selvittämistä ja sitten sieltä vielä soitettiin mulle ja kyseltiin, kyseltiin kaikenlaisia kysymyksiä ja, ja sitten sen jälkeenkin meni vielä varmaan kaksi viikkoa, kun se sanoi mulle puhelimessa, että no niin, että tämä asia on nyt tällainen selvä, että parin päivän päästä tämä pitäisi aueta ja, ei kuulu mitään. Sitten mä kyselen, niin no valitettavasti juu ei ole vielä. Ja kesti, todella kauan, että me saatiin se auki. Että aina sitä tulee mieleen, että, että, että johtuuko se jostakin, jostakin tuota ideologisista asioista. Meidän siis kommentoida, että onko operaatio Kotkanpesän jälkeen sitten oman pankin perustamisen vuoroja ja maksujärjestelmän? Sen saa ehkä joku toinen sitten ryhtyä pystyttää. Kuuluisa joku muu. Kyllä, mutta he pääsevät kyllä sitten esittelemään projektia sitten Kotkanpesän tiloihin varmasti. Niin. Ihan varmasti. Joo, oliko teillä vielä aiheeseen liittyen enää mitään lisättävää vai Onko kaikki sanottu? Niin, no tuohon Kotkan pesään nyt tietysti se, että, että, ihmisille kehotan tai toivon, että käyvät vilkaisemassa niitä sivuja. Ja sieltähän löytyy siis nyt myös uusia kannatustuotteita. Hän on aikaisemmin myyty, myyty niin sellaisena, juurikin kerta kertakampanjoina teepaitaa Kotkan ja, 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 sitten kahvimukia Kotkan Mutta nyt siellä on niitä T-paitoja niitä plus sitten Vetskari-huppareita ja, ja Pipoja on nyt myös tulossa. Ja ne löytyy, nyt ei ole vielä siis kuvaa, kun ne ei ole vielä, tavara ei ole vielä käsissä, niin tuota, muuta kuin siitä T-paidasta, mutta huppari menee samalla mallilla. Että rinnassa on Kotkanpesän loko ja, ja Pipossa on sitten se loko, mutta ne on niin tulossa ja sieltä löytyy myös ne tilausohjeet ja sittenhän sieltä löytyy myös nämä kannattajajäseneksi liittymisohjeet ja sitten sieltä löytyy myös mainos ja ohjeet osallistumiseen tähän seuraavaan seminaariin. Ja sitten sieltä löytyy tietysti myös mobiilepein ja tilinumerot ynnä muut tällaiset tärkeät seikat ja, ja, ja näin, mutta että sieltä, sieltä kun käy vilkaisemassa, niin niin löytyy vastaus moneen juttuun. Entä oliko Tuukalla vielä lisättävää? Ehkä haluaisin muistuttaa loppuun, että jokaisen kuulijan kannattaa miettiä, että mikä on se oma tekosyy, etteikö voisi osallistua tähän marraskuun seminaariin. Mä on muun muassa yksi siellä puheenpitäjistä, mikäli olen oikein ymmärtänyt. Ja samalla jokainen kuulija voi miettiä mielessään, että jos niin pystyy kerta osallistumaan siihen tapahtumaan, niin miksei voisi osallistua kaikkiin muihinkin tapahtumiin, mitä meillä tulee loppuvuotena olemaan. Enkä viittaa tällä nyt sinimusta liikkeeseen, vaan kansallismieliseen kenttään näin yleisesti. Jokaisen kuulijan kannattaa aina miettiä, että voinko tehdä vielä hieman enemmän. Tai voinko tehdä edes jotain liikkeen hyväksi? Ja aivan varmasti voit. Mä toivon, että me nähdään siellä seminaarissa, ja se on, voisi sanoa, ehkä ensimmäinen askel kansallismielisessä toiminnassa, jos te ei ole aiemmin tehnyt, ja siitä se auttava työ voi alkaa. Okei, eli siinä oli kaikki tällä erää, ja nyt kun Lauri ei ole tässä, niin kiitos seurastanne, kiitos ajastanne, kiitos mielenkiinnostanne kuulemiin. Kiitos. kiitos. Tämän kerran sinimusta elokuvaa suositus on vuoden 2003 elokuva Master and Commander maailmanlaidalla. Televisioesityksessä on nähty myös nimellä Kuninkaamies mies maailmanlaidalla. Se on Peter Weirin ohjaama. Hänen aiempiin elokuviin lukeutuu muun mm. muassa Mainiot todistaja ja Truman Show sekä kuolleiden runoilijoiden seura. Pääosassa on Russell Crowe, joka muistetaan tietenkin Gladiatorista ja monista muista hyvistä elokuvista. Master and Commander kertoo brittiläisestä sotalaivasta 1200-luvun alussa näissä tuota Napoleonin sodissa. Ja, ja se kertoo ö, tämästä taka-ajosta, johon tämä brittiläinen laiva lähtee, kun sen hyökkää ranskalainen alus, joka sitten jatkaa matkaansa. Ja tota, jos se ranskalainen laiva ehtii siihen alkuvassa pääsemään sinne määränpäähänsä, niin se tietää huonoa siellä oleville brittijoukoille, joten tämä Russell Crowe johtama laiva ottaa tehtäväkseen pysäyttää sen. Ja tämä ranskalainen laiva on tuliterä ja suurempi ja paremmin aseistettu kuin tämä brittien laiva. Tästä tulee sitten tämä jännitys. No, se on tällaisena laivaseikkailuna vallan mainio itsessään, mutta se syy, miksi nyt tahdon nostaa tämän esiin ja suositella on, että ne elokuvan teemat on todella tervehenkisiä ja meidän maailmankuvaan sopivia. Velvollisuus on iso, iso teema, jota tuodaan monesti esille. Esimerkiksi tämä no, koko kehyskertomus tästä laivan jahtaamisesta, siinä on kyse aika vahvastikin velvollisuudesta. Että vaikka se on tuhoon tuomitun oloinen yritys, niin velvollisuus ajaa näitä ihmisiä sitten tekemään, mitä he te tekevät siinä. No sitten myöskin se on ihaltavaa, että ö, tämä koko laivan miehistö toimii niin yhtenä ruumiina. Siellä ei hirveästi niskuroida, ei oikeastaan ollenkaan. Pahin niskurointi on, että siinä yksi tyyppi jättää tervehtimättä ylempäänsä ja hänet sitten sen takia ruoskitaan siinä. Ja siinäkin kohtauksessa tuodaan esille sitä, että että velvollisuus on yksi asia, mutta myös se, että ihmisiä pitää hallita. Russell Group pitää siinä hyvän puheen siitä, että ihmisiä tulee. Niin kuin ohjata ja hallita joskus huonommin, mutta että pitää hallita. Ja tähän ehkä vähän, vähän tuo sellaista mm, konfliktia laivalla oleva lääkäri, joka on tämän Russell Crown kapteenin hyvä ystävä, niin hän on tämmöinen vähän, vähän ehkä liberaalimpi ja äh, tietyissä määrin anarkistisempi mutta ei kuitenkaan siinä, siinä määrin, mitä me ymmärretään nykyään. Että hänkin lopulta ymmärtää nämä kapteenin pointit siitä, että tässä nyt noudatetaan velvollisuutta ja, ja tota, pitää olla uskollinen ja näin, ettei hän aiheuta sen enempää ongelmia. Tällä lääkärillä on omana tavoitteena se, että kun tämä heidän laiva menee, muun mm. muassa Kalapakossaarten ohi. Ja sitten he pysähtyy siihen ja sitten siellä on näitä uusia, uusia mielenkiintoisia eläimiä ja eliöitä, niin tämä lääkäri tahtoisi jäädä niitä niin tieteen vuoksi sinne ää, tarkkailemaan ja kirjaamaan ylös. Mutta sitten pitääkin jatkaa sitä matkaa. Ja sitten tästä tulee vähän lääkärin puolta nurinaa ja Russell Crow pitää jälleen yhden mainion puheen tästä velvollisuudesta sun muusta, niin sitten tämä lääkäri kyllä ymmärtää sen sitten. Tällaiset velvollisuus, kunnia, ö, hierarkia, teemat, ne on ehkä suhteellisen harvinaisia etenkin nykypäivän elokuvissa. Että tämä oli varsin piristävää, katsottavaa ja innostavaa katsottavaa. Sen lisäksi tosiaan, että se on mainio meriseikkailu, niin nämä teemat, joita se ajaa siinä ja hehkuttaa jopa, niitä ei sitä mitenkään huonossa valossa tätä kapteenia, vaan tämä kapteeni nimenomaan on tarinan sankari. Niin se on oikein suositeltavaa ja se on suuri sääli, että tuo alku ei missään kohtaa saanut jatkoosaa, koska se ei menestynyt hirveän hyvin. Samoin aikoihin tuli. Pirates Karibian joka, oli huippumenestys ja se sai, se sai sitten monta jatkoosaa ja tarpeettomiakin jatkoosia. Ehkä se kertoo jostain, mutta voidaan, voidaan elää toivossa, että tämä elokuva saisi joskus jatkoa tai edes ansaitsemansa tunnustusta. Tai ihan vaan, että vastaavia elokuvia tulisi enemmänkin, jotka korostaa tämmöisiä hyviä, jykeviä ja järkeviä arvoja. Ei tällaisessa tilanteessa, kun on tosi kyseessä ja on oman maan tulevaisuus vaakalaudalla ja näin, niin ei siinä ole mitään minua ja minun toiveita ja haluja, vaan siinä tehdään se, mitä pitää tehdä. Ja tämä on mielestäni tämän, tämän elokuvan suurin anti, tämä pointti. Se tuodaan siinä hyvin ilmi.